moi. Aina opetetaan, että askelkykyssä polvi ei saisi mennä tuon varvaslinjan yli. Miksi se näin opetetaan ja saako se mennä? Niin mä sanon suoraan heti alussa, että saa mennä yli. Mutta mä kerron tällä videolla, että mitä sun pitäisi siinä huomioida ja miksi väitän näin, millä perustelen sen. Katso loppuun, lähdetään käymään tätä läpi. Eli mitä helkkari, onko se niin opetettu väärin, että se polvi ei saisi mennä sen varvaslinjan yli? En mä usko, että se on väärin opetettu. Muutama asia ensin, eli jos sä oot sitä mieltä, että se ei saa mennä yli, niin miksi se ei saa mennä yli? Se on mun eka kysymys. Jos puhutaan, että siinä on joku loukkaantumisriski tai polvi nimellä kuormittuu, niin missä menee se raja-arvo, kuinka paljon kuormittuu ja mikä siellä polvessa kuormittuu, joku yksittäinen osa, monta osaa. Mut joo, mennään asiaan. Eli kun sä teet vaikka askelkyykyn näin, niin jänteeseenä tähän patellofemoraalin niveleen, tähän polven tänne, niin tuleva paine on pienempi. Ja nyt kun sä viet sen yli, niin se paine suurenee. Varmasti moni sen on tuntenut, kun teet tai jos sä kokeilet vaikka nyt askelkyykyssä tai kyykyssä. Eli näin, tai sitten näin, tai työnnät eteenpäin tonne noin. Voit sä treenata turvallisesti, vaikka se menis yli, ja voiko se aiheuttaa sulle jotain vammoja? Mutta sun pitää huomioida siinä se, että jos sä esimerkiksi kuntoutat sun polvea, tai jos sulla on vaikka polvilumpion jänteen kipu, tässä, niin sitten ehkä alkuun vältä sitä, että se menisi yli. Mutta hiljalleen, jos haluat kuormittaa tätä seutua, niin sitten se saa mennä yli. Eli silloin sä kuormitat sitä, siitä tulisi kestävämpi. Sä voit myös kokeilla itse, tuntuuko se kuormitus enemmän kuin sä teet. Ja sitä kautta saat mahdollisesti myös vinkkejä siihen omaan toimintaasi. Et jos sä lähdet heti sillä tavalla, että se polvi menee varvaslinjan yli ja sä tunnet, että se on jotenkin tosi raskasta, tai jos tunnet jopa kipua, niin silloin sitä pitää kuormittaa hieman kevyemmin. Muun muassa on monta muutakin tapaa, ja hiljalleen voit siirtyä sitten siihen myös tekemään semmoisia liikkeitä, että se menee yli. Tätä tietoa, mitä tässä toin, niin pystyt hyödyntämään hyvin todennäköisesti omassa harjoittelussa. Huom, tämä oli tehty noin 22-vuotiailla. Pitää sitten soveltaa siihen sinun ikäisi, minkä ikäinen olet, mutta jos olet epävarma, niin on yhteydessä mun kanssa, voi valmennuksen yhdistää ja mielellään yhdistäänkin fysioterapian ja huomioon tämmöiset asiat. Kiitos.